7. maaliskuuta 2015. Tuona päivänä K13 Kape postasi ensimmäisen kommenttinsa. Tuon jälkeen Kape on nimestynyt aina kerran 2 kuukaudessa kommenttiboksiini. Kapen nimestä löytyy numero 1. 2 + 1 = 3. Nimestä löytyy myös 3. Ja vanha sanonta ei kahta ilman kolmatta pätee myös tässä tapauksessa. K on aakkosista 11 kirjain. E sen sijaan 5. 11 - 5 = 6. Kommentteja kerran 2 kuukaudessa. 6 jaettuna 2 = 3. Onko Kape Illuminati? No niin, morjesta vaan taas. Tänään olisi vuorossa tämmönen 10 parasta kommenttia. En ole ne tehnyt tällaista. Mä kävin läpi joku noin 10 000 kommenttia. Siellä oli aika mielenkiintoisia kommentteja, täytyy sanoa. Näistä aika moni on FIFA-painotteisia, koska mä olen tehnyt FIFAa tähän mennessä. Ja ne ei ole varsinaisesti parhaita kommentteja, eli mitään positiivisia tyyliin hyvä video tai mitään sellaista, koska mä en usko, että ketään kiinnostaisi oikeasti katsoa 10 sellaista, vaikka siis mä tuun niistä kommenteista iloiseksi. Mä arvostan niitä kaikkia, mutta ne ei päädy tälle videolle. Eli tässä on tässä negatiivisia ja kaikkea tällaista. Mutta heitä nyt katsoa, että millaisia kommentteja sinne on sitten tullut. Ja mä oletan, että tämä kommentti on mulle, vaikkakin mun nimen lopussa ei ole koota tai jässää. Mutta kuitenkin, herää kysymys, mikä on munuainern? Mietin tätä kauan, mä tulin siihen tulokseen, että tää on todennäköisesti munuainen. Ja mä en tiedä oikein, miten tän ottaisi, että onko se kehu, vai koitaanko sitä loukata, vai onko se tämmönen neutraali kommentti. Koska ei mä kauheasti loukata, jos mä sanotaan munuaiseksi, mutta ei se mikään kauhean kehukaan oo. Moro. Ei ku sitä vaan, että sä oot munuainen. En mä oikeesti soittanut kenellekään. Ei mulla ole kavereita. Ja tämän toisen kommentin mä tavallaan ymmärrän, mutta tavallaan sitä sen, koska jos kuitenkin haluta, oot synonyymi sanoille tehdä mieli. Eli sä tavallaan haluaisit hakata sun veljen, mutta sä et halua hakata sitä. Niin, en mä tiedä. Ehkä vähän huonosti muotoiltu. Sitten tulee taas vaihteeksi niin sekava kommentti, ettei mitään rajaa. Pelasin kaverin kanssa, joka pelaa Divari 1, niin se oli City ja mä Sounders. Niin voitin 2-0, vaikka se johtikin peli koko ajan, mutta Martins. Eli siis sä voitit 2-0, eli se kaveri ei tehnyt yhtään maalia, mutta silti se johti koko ajan. Eli... Tosi kiva, että mä oon sun lempitubaaja, mutta siitä, ettenkö mä rakeis, niin mä oon ehkä vähän eri mieltä. Fuck! Sun vanhemmat ajattelee, vanha mies ja huutaa pelille, 2.dd. Vanha mies. Siis mä oon 18, ehkä se ei ainakaan mun mielestä on vanha mies. Siis mä oon enemmänkin miehen alku kuin vanha mies, siis mulla tulee vanhasta miehestä mieleen, että se olisi joku tyyliin pappa, niin kuin joku plus 60 tai jotain tällaista. Mutta että mä olisin vanha mies, niin en tiedä. Mä huudan peleille, sen mä myönnän, mutta siis vanha mies, ehkä ei. Näytät ihan helvetisti Toni Kroosilta FIFA 16. Mä en tiedä, tarvitaanko tässä nyt tätä Toni Kroosin in-game-naamaa. Vai sitä, kun sillä on UT-kortissa kuva. Mut kuitenkin, mä en nyt tiedä, onks meissä mitään kauheasti samaa, jos vertaa näitä kahta kuvaa. Mut kuitenkin, ei mua haittaisi, jos mä näyttäisin siltä, mutta mun mielestä meissä ei vaan oo oikeastaan mitään samaa. Kommentoikaa ihmeessä tonne alas, että onks meissä jotain samaa. Oot ihan paska Fifassa, vitun homo kusettaja, vitun gay, lol, vitun homo. No hyvä, että sait ton pois mieleltäs, toivottavasti nyt helpotti olos. Oot pölinyt Sundeen intron. Ensinnäkin silloin, kun tää kommentti tuli, mulla ei ollut missään videossa introa. Toiseksi, mä en tiedä kuka on Sunde, tai en tiedä ennen kuin mä googlasin sen. Se nyt sattuu olemaan yksi maailman tunnetuimmista pelitupaajista, mut kuitenkin, en mä tiennyt sitä ennen. Ja ei mulla tosiaan ollut mitään introa, paitsi 2 videossa, mutta tää kommentti tulee ennen niitä. Sun pitää ottaa ihan pakko kemmentoijien rooli siinä samalla, kun pelaat. Ei ehkä ihan sujuvinta suomea, mutta tekee mä olin vastannutkin siihen tohon alas jo. Sitten tämä seuraava kommentti on jotain tietäjältä, joka väittää, että Neymar ei saisi uppia FIFA 16. No menikö tämä ennustus oikein? Nope. Tähän viimeisessä kommentiksi mä ajattelin yrittää vähän positiivisemman kommentin. Eli kiitos ihan mahtavasta kommentista, meikäpoika. Kiitos myös muille kommentoijille, myös niille, jotka ei päässyt tähän videoon. Ja joo, mä ehkä tekemässä toista osaa jossain vaiheessa tästä, jos te tykkäätte tästä ekasta. Joten jos pidit videosta, niin tykkää ihmeessä. Tilaa kannasta vielä tilannut. Sompeet löydät tuolta alhaalta. Easy muuta. Se on moro.